Siis jotenkin ihana neuloa jotain semmoista, mihinkä mulla ei ole tarkoitus tehdä ohjetta. Mulla ei ole tähän ohjetta. Ja se on jotain semmoista, mitä mä tarviin itselleni. Tää on merino lankaa. Ja mulla on siis tälleen talvisin, niin mulla on vähän huono ääreisverenkierto. Joten hyvin usein, kun mä menen nukkumaan, niin mulla on varpaat aivan jäässä. Ja silloin ei meinaa saada unta, kun varpaat on jäässä. Joten mä olen tekemässä itselleni unisukkia. Ja sen takia teen ne siis merinosta. Tää on 100% merinoa. Merino itsessään ei hirveän hyvin välttämättä kestä sukissa. Mutta tälleen tämmöisissä unisukissa, jotka puetaan vaan silloin, kun mennään nukkumaan, niin aivan hyvä niihin. Mutta tää tuntuu jotenkin tosi kivalle. Mä vaan kuuntelen äänikirjaa ja neulon tälleen aivottomasti. Oi että. Tää näkyy teille hassusti, mutta tässä lukee joulun 12 ihmettä. Ja tää oli tosi hauska juttu. Siis voi valita joko tässä joulupäivänä aloittamaan tai sitten pakana juulena 21. talvipäivän seisauksena siis aloittaa joulun 12 ihmettä purkkiin. Ja tarkoituksena oli se, että paperilapuille kirjoitetaan 13 toivetta kautta manifestaatiota, kautta mitä haluaa elämäänsä. Joka päivä. Ja sitten ne taitellaan, sitten ne laitetaan purkkiin. Ja ne taitellaan. Ja joka päivä sen jälkeen, niin sieltä purkista nostetaan aina yksi toive. Ja se poltetaan ilman, että sä katot sitä. Se on ajatuksena, että se toive lähtee universumin toteutettavaksi. Ja se viimeinen, mikä siellä on, niin se jää sun harteille, sulle toteutettavaksi. Jännittää, että mikä täällä on. Täällä on lisänä tämä, mikä kolisee, niin täällä on fuksiitti. Koska fuksiitin sanotaan olevan ihmeen ja onnen ja manifestaation kivi. Se on tämmöinen kimalteleva vihreä kivi. Kutsutaan myös keijukiveksi. Se on hieno. Mahtava. Siis siellä mun toivelistalla oli ihan älyttömän isoja toiveita. Älyttömiä. Siis semmosia, niinku, että ihan että niinku en edes tiedä, miten ne asiat voisivat oikeasti toteutua. Ja sitten siellä oli muutama. Siellä oli vaan ehkä pari semmoista, jotka on oikeasti silleen, että ne mä pystyn hoitamaan itse. Niin mun lapussa lukee, että lomailen viikon Lapissa tai ulkomailla. Todellakin toteutettavissa oleva asia, jonka minä pystyn hoitamaan. Ihanaa! Eli tässä on nyt mun suunta jonnekin kohti tätä vuotta. Niin mun tehtävä on suunnitella loma Lapissa tai ulkomailla. Mahtava tilanne. Kohta sitä on jo kevät. Eikö niin? Jep, samaa mieltä. Jatketaan. On aika tehdä vähän meal preppausta. Siis on kylmä. Täällä on ulkona on 20,5 astetta pakkasta ja sisällä on 16,2 astetta lämmintä. Mutta lämpimän puolella ollaan. Uuni on tulilla. Meal preppaus siis. Mulla oli vähän niin kuin mun uuden vuoden, voisi sanoa, tavoitteena se, että kun mä tiedän, että meal preppaus sopii mulle ihan äärimmäisen hyvin. Se tarkoittaa siis sitä,
että 1-2 viikkoon tyyliin laitetaan ruuat valmiiksi, mitä sä aiot syödä, ja ne laitetaan annospakkauksiin, ja sitten loppuviikon saat vaan silleen, että sä otat vaan jääkaapista tai pakastimesta ruokia. Mulla on nyt vähän semmosia ruokia ehkä, että mä en hirveästi kykene pakastamaan näitä, joten mä vaan teen silleen. Mulla on siis tämmöistä tarkoitus tehdä tämmöistä vähän ruokasampaa niin kuin kanasalaattia. Sitten mulla on matikkakeittoainekset. Sitten mulla on tommosen possuvokki, nuudelivokki ainekset. Ja no se possuvokki on oikeastaan semmonen, että kun en vaan laita sinne niitä nuudeleita, niin sen mä pystyn pakastamaan kyllä. Joo, se voisikin olla semmonen, että mä sitten nuudelit teen erikseen siihen. Siis nuudelit vois pakastaa myös, mutta mä en tykkää niiden rakenteesta enää siinä vaiheessa, jos ne on jo kerran kypsennetty ja sitten ne joudutaan lämmittämään. Se on vähän niin kuin tuossa pastassa, että siitä tulee vähän semmoinen ikävä, niin kuin semmoinen, ei hyvä. Ja sitten mulla on tarkoitus tehdä kaikkia välipaloja. Mä teen semmosia salami, pinaatti, kananmunaa, semmosia muffinsisysteemeitä. Ja sitten tämmöistä marjaa, rahkaa systeemiä. Niin mä laittelen ne nyt vaan rasioihin. Tai siis teen ne ensin. Ja semmosia. Mulla on tämmösiä Ikeasta ostettuja lasivuokia, joissa on kansi. Niin nämä on ollut superhyviä kaikkeen tämmöiseen lämmitettävään ruokaan. Että mä kasaan tänne, esimerkiksi nyt mulla oli riisiä ja kanaa ja kasviksia. Niin mä vaan laitoin sen annoksen tänne, sitten mä laitan sen jääkaappiin kannen kanssa, mutta sitten kansi pois ja uuniin tai mikroon lämpenemään. Niin ei niinku, tää toimii niinku lautasena ja säilytysastiana ja sitten tässä voi myös pakastaa. Ihan superkäteviä. Nämä oli tämmöisiä 1 litran vetosia muistaakseni, joo. 1 litran vetosia kuppeja. Mulla on näitä vaan 4. Ja mä ajattelen, että mä käyn ostamassa näitä lisää, jotta mä saan oikeasti sen viikon niin kuin pääruuat pistettyä näihin. Sitten mulla on ihan pakasterasioita salaattiin ja niihin välipaloihin, jotka laitetaan tämmöiseen. Niin näillä mennään. Osa on vielä uunissa, siis kalakeitto on uunissa. But they look good. Täällä on nytten välipaloina. Sitten tässä on sitä possuvokkia. Tähän mä teen vielä nuudelit sitten, kun syön niitä. Sitten kanasalaatti. Kanat mä pistän pakkaseen, niin ne ei mene vaan pahaksi. Ja sitten munakassysteemejä, välipaloja. Minä keksin sen. Minä keksin sen. Siis, vähän pakitusta. Aina kun on yritys ja yrittäjä, niin aina pyritään siihen, että se yrittäjä osaisi sanoa, että kuka hänen yrityksensä kohderyhmää on. Ja se on ollut mulle ihan sairaan vaikeaa, koska mä oon silleen, että kun en mä edes itse tiedä, mitä noitametsä on, mihinkä se kehittyy, mitä siellä tapahtuu, mitä se on. On ollut tosi vaikea sun kohderyhmää löytää. Ja mä osallistuin semmoisen henkilön kuin Satu Gylle. Mä en tiedä, miten se lausutaan, mutta mä voin sen linkata jonnekin. Hän on siis Instagram-taitaja. Ja
hänen oppinsa pohjautuu tämmöiseen niin kuin erilaiseen Instagram-strategiaan. Ja osallistuin hänen tämmöiselle ilmaiselle kurssille, lyhytkurssille, ja siellä oliko heti toinen video, mikä häneltä tuli, niin multa on kysytty tämä aikaisemminkin, ja ehkä nyt oli niin kuin oikea aika minun tuoda se päästäni esille, mutta hän osasi kysyä sen kysymyksen niin hyvin, että minä pystyin määrittämään, että kuka minun kohderyhmä on. Mitä noitametsä on ja mitä se tarjoaa. Ja mä oon niinku ajatellut, että noitametsä on sitä, että mä teen käsityötuotteita, joita mä sitten laitan myyntiin ja toivon, että ihmiset ostaa niitä. Mutta se ei olekaan se kaikkien syvin pointti, vaan muistatko, ootko sinä lukenut kirjoja lapsena, nuorena, katsonut videoita? Ja muistatko semmoiset taianomaiset hetket, kun sä uppoudut siihen kirjan tai elokuvan maailmaan niin täysin, että sä kuvittelet itsesi sinne. Sä et tiedosta tätä hetkeä ollenkaan tässä maailmassa, missä sä nyt oot. Mä rakastin sitä tunnetta lapsena ja nuorena, kun mä luvin ihan valtavasti fantasiakirjallisuutta. Ja oikeastaan mitä tahansa kirjallisuutta. Ja se, että kun sä häviät sinne jonnekin sen kirjan maailmaan, ja aina kun sulle tulee joku uusi kirja ja uusi maailma, ja kun se ottaa sinut mukaansa niin voimakkaasti, että sä katoat sinne maailmaan, niin mä oon oikeasti perustanut Noitametsän 3 vuotta sitten sen takia, että mä halusin itselleni pakopaikan tästä todellisuudesta, missä mä elän. Ei sillä siis mun elämä on tosi kivaa, mutta tiedätkö, kun se on se vaan joku juttu, että sä haluat vaan irti siitä omasta todellisuudesta ja mennä jonnekin semmoiseen paikkaan, missä kaikki on mahdollista. Se on se syvin ja lähtökohtaisin pointti, miksi minä olen Noitametsän perustanut. Se ei ole ne Noitametsän tuotteet, vaan se on se tarina siellä sen tuotteen takana. Ja tää multa on puuttunut tästä. Että, ottakaa. Mun pääni sisällä, kun mä otin sen koivuhalon, josta mä tein semmoisen aihion, mistä mä pystyin vuolemaan käsin tämmöisen sienilusikan. Niin kaikki mitä oikeastaan te olette nähnyt, on se, että otin koivuhalon ja vuolin siitä lusikan ja siihen vaadittiin nyt käsityötaitoa ja nyt minä sitten kuvasin sen ja sitten minä pistin sen verkkokauppaan myyntiin ja mä toivon, että se joku ostaa sieltä. Mutta se, mitä minun pään sisällä on silloin, kun mä tein tätä lusikkaa, oli se, että minä elän semmosessa synkän metsän keskellä pienessä noidan mökissä, joka näyttää ulkopuolelle ihan joltain muulta, mitä se on sisältä. Se on sisältä ihan valtava ja siellä on kaikkia noidan tavaroita, mitä ikinä vaan voi olla. Ja se noita siellä mökissänsä ottaa puukappaleen ja lähtee punomaan siihen loitsuja. Samalla kun hän vuolee sitä ja tekee siitä sienenmuotoisen puulusikan. Ja kun hän käyttää sitä lusikkaa, hän ottaa sillä kenties yrttejä. Tässä on ruokalusikallisen verran yrttejä. Ja hän heittää ne pataansa tai teemukiin, josta nousee höyryävä savu. Ja samalla kun pakkanen paukahtelee siellä metsässä ja revontulet loimuttaa taivaalla, niin hän pystyy tällä lusikalla annostelemaan aineksia loitsuihinsa ja liemiinsä. Se on se, mitä minä näen pääni sisällä, tai näin pääni sisällä, kun minä
kuolin tätä lusikkaa. Mä en ole missään vaiheessa ikinä tuonut esille sitä tarinaa, mikä siellä on siellä pään sisällä silloin, kun mä teen jotain tuotteita. Ja se on se, mikä on puuttunut. Ja se on se, mitä minä tarjoan. Minä en tarjoa pelkästään sulle sitä tuotetta, joka on tässä, vaan minä tarjoan sen tarinan ja minä tarjoan sen pakopaikan sieltä todellisuudesta. Ja tämä on se, mitä mä en ole osannut tuoda esille. On semmoinen mind blown. Ja silloin, kun aina puhutaan siitä, että pitäisi tuntea se oma kohderyhmä. Ketä ne on ne henkilöt. Ja mikä se heidän ongelma on. Ja mulle tää on ollut ihan sairaan vaikeeta. Niin nyt mä tiedän, että minun kohderyhmää on minun kaltaiset henkilöt, jotka välillä haluaa upota, painua jonnekin mielikuvitusmaailmaan, jossa mikä vaan on mahdollista. Ja joka ruokkii mielikuvitusta ja kaikkea. Ja he haluaa pakopaikan sieltä tästä todellisuudesta. He haluaa pikkusen sitä maagisuutta siihen heidän elämään. Niin ne henkilöt on mun kohderyhmää. Ja heidän ongelma on se, että he haluaa sen pakopaikan. He haluaa, että joku tarjoaa heille sen pakopaikan siitä todellisuudesta. Se on se minun kohderyhmä. Minun Noitametsän tuotteille. Se, miten tämä käytännössä tulee näkymään, niin en vielä tiedä. Mutta tämä tuntuu ihan valtavan suurelle aha-elämykselle, kun mä sain tämän ajatuksen tähän pisteeseen, että nyt mä tiedän tasan tarkkaan, kelle minä tuotteitani markkinoin. Ja toivottavasti se avautuu jossain vaiheessa siihen, että mä myös näen, miten mä niitä tuotteita markkinoin heille. Koska mulla on jo pitemmän aikaa mun henkioppaat sanoneet, että sinä olet tarinankertoja, mutta mä en ole ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa, että sinä olet tarinankertoja. Nyt mä alan pikkusen hahmottaa sitä, mitä se tarkoittaa. Apua, että tuntuu epämiellyttävältä. Siis mä oon tekemässä semmoista Noitametsän brändisuunnitelmaa. Pohjautuen nyt tähän minun aha-elämyksen siitä, että mikä minun tarkoitukseni Noitametsällä on. Ja mä kirjoitin tänne semmoisen lauseen, jonka mä tiedän olevan totta. Ja tiedän, että se on se suunta. Se lukee, että tarkoitukseni on saada ihminen tuntemaan olevansa osa Noitametsän taianomaista maailmaa kaikessa, mitä postaan, teen, luon ja videoin. Ja kyllä, koska mä haluan luoda semmoisen paikan, olkoonkin se virtuaalinen tällä hetkellä, mutta semmoisen paikan, jossa ihminen saa sen tunteen, mitä minä olen esimerkiksi saanut lukemalla jotain tosi hyvää kirjaa, että mä pystyn uppoutumaan sinne maailmaan. Ja nyt päästään siihen, mikä tuntuu epämiellyttävälle. On se, että mä tajusin tätä kirjoittaessani, että mä oon luonut Noitametsän silloin aikoinaan, ja siitä on muodostunut minun pään sisälle semmoinen turvapaikka, jossa introvertti minä on täysin turvassa. Ja se, että nyt mä niinku saan semmoisen aha-elämyksen, että näin vain, nyt avaa ne Noitametsän ovet myös niille ihmisille, jotka sitä tarvii. Ja introvertti minä on ihan kauhuissa. Introvertti minä on silleen, ei, en mä voi tehdä sitä. Ja mä en tiedä, että ymmärrätkö sä, mitä mä tarkoitan tällä,
koska mulla on tosi vahva visuaalinen mielikuvitusmaailma, jossa mä pystyn luomaan asioita ja jossa noitametsä on ihan täyttä totta. Ja mä pystyn seikkailemaan siellä mun pään sisällä. Mä pystyn katsomaan, mitä kaikkea siellä tapahtuu. Se on semmoinen todella hienoilla tehosteefekteillä oleva elokuva, joka pyörii pään sisällä sitten, kun mä haluan sinne mennä. Ja se, että mä lähtisin avaamaan ne ovet muille ihmisille, niin se tuntuu sille, että ikään kuin mä paljastasin kaikille, missä mun turvapaikka on. Ja en tiedä, osaanko mä edes selittää tätä. Ja sitten toisaalta introvertti minä on kauhuissaan, koska hän rakastaa erakoitumista ja yksinäisyyttä. Ja sitten toisaalta on taas se toinen puoli, jossa mä oon toisaalta aika innoissani siitä, että oikeasti, että pystynkö mä tarjoamaan semmoisille ihmisille, kuten minun kaltaisille, pystynkö mä tarjoamaan heille samankaltaisen turvapaikan noitametsästä, mikä on minun pääni sisällä tällä hetkellä. Että he pystyy tuntemaan olonsa turvalliseksi, että he pystyy olemaan omia itseään. Eipä sitä aina uskoisi, että mihinkä kaikkiin aivosolmuihin sitä päätyy, kun yrittää myyä vaan muutamaa puulusikkaa. Pelottavinta siinä, että tuo ne omat syvimmät ajatuksensa päivänvaloon, eli muiden ihmisten ilmoille, on totta kai se, että ihmiset on aika julmia. Ja pitää olla niin kuin jotenkin valmis siihen, että sua tullaan arvostelemaan tosi rankasti. Ihan mistä tahansa, mitä sä ikinä teetkin. Ja se on niin kuin tässä meidän yhteiskunnassa mun mielestä todella erikoista, että vedotaan sananvapauteen siinä, että halutaan tietoisesti lytätä toinen ihminen. Ja ihmiset on kyllä erikoisia siis. No, et se on varmaan se, niinku tiedätkö, että jos sä niinku tuot ne sun ajatukset esimerkiksi minä tästä, että miten noitometsä näyttäytyy minun pään sisällä, jos minä alan tuoda sitä ilmi, niin se ihmisten reaktio on se, mikä pelottaa, mutta satuttaako se minua? No, voihan se henkisesti kirpasta, mutta onko sillä sitten loppujen lopuksi mitään väliä? Niin ei sillä ole. Koska jos täällä eläisi niin, että yrittäisi kumarrella joka ikiseen suuntaan, niin aina näyttää jollekin persettä. Se ei vaan ole mahdollista. Joten pelot on kyllä jänniä. Pelottaa jotkut semmoiset asiat, millekä niinku, et käytännössä itse voi mitään. Ja jätät asioita tekemättä sen takia, että se ajatus siitä tuntuu pelottavammalta kuin todennäköisesti itse asia on. Olen jälleen vältellyt asioita, joita ei kiinnostaisi tehdä. Ja niitä on kirjanpito ja inventaario. Eletään tammikuun toista viikkoa ja mä en ole vieläkään tehnyt inventaariota, joka olisi pitänyt tehdä niin kuin viime vuoden loppuun. Joten minulla on tänä päivänä, koska mulla on todella hidas olo, tarkoituksena nyt
tehdä ainakin kirjanpito ja aloittaa inventaariota. Katsotaan, miten käypi, mutta jommasta kummasta kuitenkin olisi tarkoitus päästä erilleen tänä päivänä. Tässä sitä ajellaan jäällä. Tää helpottaa tilannetta ihan kauheasti. Mulla on siis normaalisti 20 kilsaa kauppaan, eli 40 kilometriä tulee siitä, kun mä käyn esimerkiksi viemässä paketin postiin. Niin meillä on tälleen talvella tämmönen ihana mahdollisuus jäätie, joka lyhentää sitä matkaa yli puolella. Niin parasta ever. No niin. Mulla on jännä olotila. Siis selvästi kun itselleen antaa tilaa ja aikaa. Ja mä oon tehnyt muutamia muutoksia mun elämässä. Mä oon tehnyt esimerkiksi semmoisen muutoksen, että mä rupesin syömään säännöllisesti meal preppausta. Nyt olen tehnyt sitä viikon. Mahtavaa, olen pysynyt siinä. Sitten mä tein semmoisen muutoksen, että mulla ei siis ole tiskikonetta. Mä en ole koskaan omistanut tiskikonetta, joten mä tiskaan kaiken käsin. Ja se on ollut mun semmoisia kipukohtia, että mä vaan aina heitän ne astiat tuohon tiskipöydälle, ja sitten kun mulla on niin pienet tilat ja niin vähän pöytätilaa, ja siis silleen kaikki pöydät on tämän näköisiä, niin jos siellä on joku 3 astiaa, niin se on, niin kuin näyttää kaaukselle. Eikä siellä, siis enemmänhän siellä niitä astioita on aina. Niin mä oon ruvennut nyt tiskaamaan ne astiat heti, kun mä syön. Ja mä oon tehnyt sitä viikon. Mä en todellakaan pysty itsestäni sanomaan, onko nämä pysyviä ratkaisuja, koska tiedän itseni. Mutta tässä hetkessä ne ovat olleet jo viikon pysyviä ratkaisuja ja se on tuntunut tosi hyvälle. Se on helpottanut minun elämää. Ja sitten 3. ehkä kaikista isoin ja vaikuttavin asia on se, että mä oon ruvennut jättämään puhelimen käyttöä vähemmälle. Ja se tarkoittaa sitä, että mä esimerkiksi lähden iltalenkille ilman puhelinta. Mä vaan jätän sen tietoisesti kotiin. Ja mä oon ruvennut kaikki mun ruokailut, mitä mä teen, niin mä en ota puhelinta siihen viereen. En selaa sitä samalla kun syön. Ja musta tuntuu jo, että jo tämmöiset muutokset. Niin, ja sitten se, että aina kun mä saan itteni kiinni siitä, niin mä yritän olla käyttämättä puhelinta semmosena minun aivojen, mikä se on se sana? Aivojen lamauttajana. Mähän teen sitä aika paljon, että jos mulla on joku asia, mitä mä teen, ja mä en jaksa siihen just nyt keskittyä, niin mä harhautan minun aivot sillä, että mä otan puhelimen ja lähden selaamaan sitä päämäärättömästi. Mä käyn ne kaikki minun somealustat läpi silleen, että mä vaan käyn siellä sisällä, sitten mä menen toiseen, mä en edes välttämättä jää tekemään sinne mitään, mutta mä keskeytän sen mun tekemisen sillä, että mä vaan selaan ne läpi. Ja mä oon tajunnut, että se on mun tapa harhauttaa mun aivoja pois vaikeasta aiheesta, että jos tai tylsästä aiheesta. Ja se ei ole kovinkaan terveellistä, koska siitä tulee tapa ja se tosi herkästi sitä vaan tekee ja sitten sä et ikinä, sun aivot ei saa oikeasti sitä rauhaa, mitä ne kaipaa siinä, kun sä käyt somessa pikkusenkaan hetken, koska sä aina näet siellä, että jonkun postauksen, mitä joku on laittanut. Mahdollisesti siellä on joku ristiriitatilanne, johon sä kiinnityt hetkeksi. Sun aivot saa heti ihan valtavasti informaatiota, kun sä vaan meet puhelimella jonnekin. Niin se, että mä oon pystynyt jättämään sen vähemmälle ja jättänyt puhelimen pois kokonaan lenkiltä, puhelimen pois kokonaan ruokailuhetkistä, niin on pystynyt antamaan mun aivoille tilaa, jota ne on tarvinnut. Ja aikaa, että niiden ei tarvii 24/7 prosessoida niin älyttömästi tietoa. Niin musta tuntuu, että se on syy siihen, minkä takia mä oon kyennyt tekemään esimerkiksi semmoisen tietoisen ratkaisun Noitometsän suunnasta. Ja mulle on tullut tosi selkeänä nyt mieleen se, että
mihinkä mä sen kanssa haluan mennä. Ja tästä puheen ollen seuraava video, mikä tulee multa, on kertomus siitä, miksi ja miten Noitametsä syntyi. Ja se on mulle aika henkilökohtainen tarina, ja se on mulle aika vaikea tarina. Mutta ajattelin, että se voi olla tärkeä video tehdä, jotta minä itsekin näen sen oman polkuni, että minkälaisista vaikeuksista sitä on päässyt yli, sekä sitten toisille ihmisille, jotka kenties kipuilee samankaltaisten asioiden kanssa. Niin se tulee olemaan kipeä video, mutta todennäköisesti hyvin tärkeä video. Niin on kyennyt jotenkin saamaan aivoihinsa selkeän tien Noitametsästä, minnekä se menee. Ja se tuntuu mahtavalle, koska mulla ei ole yli 3 vuoteen ollut suuntaa. Ja nyt mulla on suunta, jossa on mahdollista rönsyillä niin paljon kuin minun sielu sietää, mutta se ei tarkoita sitä, että se ei veisi sitä eteenpäin. Mä saan seuraavaksi laittaa yhden tilauksen pakettiin. Ja tästä tilauksesta mä oon jotenkin kaikista tilauksista mä oon erityisen onnellinen, mutta silloin kun joku haluaa ruveta opettelemaan kirjojen sitomista, niin olen onnellinen siitä, että se tapahtuu Lumottujen kirjojen kodin johdolla. Ja sitten nämä on mulle jotenkin erityisen rakkaita, nämä nahkakantiset muistikirjat, käsin sidotut muistikirjat. Niin Sarvekas pääsee oman kotiinsa. Ja siellä ruvetaan kenties tekemään myös itse näitä kirjoja. Ja sitten jännittävä asia. Rakas veljeni on innostunut laittamaan videota YouTubeen. Ja minä totta kai olen tässä silleen, että olen toiminut inspiraation lähteenä varmasti tälle aiheelle. Ja otan tästä tietenkin kaiken ilon irti. Mä laitan hänen kanavansa nimen tähän johonkin. Miten mä kuvailen veljeäni? Veljeni on itseni lailla hyvin erikoinen persona, koska hänellä on tapana tehdä jotakin ihan järjettömältä tuntuvia haasteita itsensä kanssa. Ja sitten hän vaan tekee ne. Et esimerkiksi tämä yksi video, hänen kanavansa keskittyy, muistatteko? Tai siis ne, jotka on minun ikäisiä, 30 plus, niin minun lapsuus ainakin vietettiin 8-bittisen Nintendon parissa. Ja ennen kaikkea paras peli ikinä, Super Mario 3. Parasta ikinä. Niin rakas veljeni tuossa joitain vuosia sitten innostui ja hankki jostain semmoisen 8-bittisen Nintendon, opetteli huoltamaan niitä, rupesi haalimaan niitä enemmän ja rupesi myös myymään niitä. Ja sitten hän rupesi hankkimaan näitä pelejä ympäri vissiin maailmaa, että minkälaisia pelejä 8-bittiselle Nintendolle on tehty. Ja nyt hän sitten tuossa joku aika sitten sanoi, että hän teki maailmanennätyksen jossain pelissä, joka on vissiin luokiteltu. Siis tämä on kaikki, mitä minä tiedän tästä maailmasta. En siis tiedä muuta kuin Super Mario 3. Niin hän kuitenkin läpäisi jonkun supervaikean Nintendo-pelin nopeimmassa ajassa. Ja hän teki maailmanennätyksen siinä. Ja no nyttemmin se sitten rikotti sen maailmanennätyksen. Nyt hän sitten ilmeisesti haluaa taas rikkoa sen maailmanennätyksen. Anyway. Hän oli tehnyt nyt videon sitten siitä, että hän aikoo pelata tätä vaikeaa peliä samalla, kun pyörittää semmoista painohulavannetta koko sen ajan, kun hän yrittää läpäistä sitä peliä läpi. Ja voitte käydä katsomassa, miten siinä kävi. Mä laitan tonne alle kans hänen tilinsä. Ja totta kai, rakas veljeni, koska jos teitä kiinnostaa tämmöiset retropelit, Nintendo, ja
hullunkuriset haasteet, niin käykää ottamassa kanavaa tilaukseen sieltä. Siellä ei aina tiedä, että mitä tapahtuu. Joo, niin tästä puheen ollen, koska veljeni nyt innostui YouTube-kanavan laittamisesta ja mä jo vähän häntä siinä opastin, että mitä kannattaa tehdä, jotta ihmiset löytää sen kanavan jne. Niin, mä mietin, että kiinnostaako teitä, miten YouTube-kanava pistetään kenties pystyyn, miten tämä kaikki tapahtuu, mitä välineistöä esimerkiksi tarvitaan siihen, että sä voit laittaa sen sun videon sinne ja tämmöistä, että kiinnostaako teitä? Mä voisin tehdä siitä videon ihan omansa. Ja myös ajattelin, että jos tämä aihe kiinnostaa, niin myös siitä henkisestä puolesta. Koska se ei ole ihan itsestään selvää, että minäpä tässä vain otan itsestäni nyt videon ja pistän sen tuonne netin ihmeellisen maailmaan. Ja that's it. Se ei kaikille ole aina ihan niin helppoa. Niin laita tonne kommenttia, että jos sua kiinnostaa tämä aihe, niin mä voin tehdä siitä videon. Mutta hyvä. Seuraavalla kerralla katsastelemme vähän noita metsää syvemmältä kantilta. Oikein ihanaa tätä päivää ja ei kun hei!